Köyhää kanssa se maksassa, ei hänen rikkaat halukkaa. Kyllä EU, ilman muuta EU. Kyllä me annamme tukipaketteja teille, olemme jo keränneet rahaa vaikka mistä. Kyllä meiltähän nyt muutama miljardi joutaa. Höp. Täältä tulee. Ja seuraava satsi. Höp. Olipa painavaa. Tämä pussia ja annetakka. takka. Panna se omaan taskuun. Hup! Mihinkähän toi rahapussi meni? Yhtään tiedä. On se helppoa tämä rahankeräys, kun käyttää vaan mielikuvitusta ja valtaa. Hup! Sinne meni. Ja lisää kerätä. Apua!